Aika hyvä on. Niin toivotaan, että tuo säätieto piti paikkansa. Ja nyt lähtee merkki. Janne Ahonen, peukut pystyyn. 95 metriä ensimmäisellä, nyt 97 metriä. Ja Janne Ahonen on kiertänyt kärjensä tulee hyvin. Janne tulee lähelle 100 metriä. Ja sinne Telemark-alastulot vielä. Janne Ahonen on uusi tämän kilpailun johtonimi. Toinen hyppy tuo Janne Ahosen niille pituuksille, joita olimme tottuneet näkemään harjoituksissa. Ahonen hyppäsi metrin pidemmälle ensimmäisellä kierroksella, joten 138 metriä pitäisi Jannekin mennä. Tuleeko tässä maailmanmestari? Tulee ja ylivoimaisesti kireässä kilpailussa 142,5 metriä ja maailmanmestaruus Suomeen. Rakentamaan yhtä hieno alastulo kuin ensimmäinen. Siinä on Janne ja Janne. Janne tietää sen, että koko Suomi on nyt hänen takanaan. Koko joka ikinen herra ja Karri on Janne takana, kun hän tulee tähän viimeiseen hyppyynsä. Ja sieltä tulee kolikas, ai! Tittämättömän pitkälle ja hymykin sieltä herkiää. Janne ottaa selvän kärkipaikan tässä nyt. Nyt jos ei muuta, niin seksi on kyllä lyöty niin pahaan siltaan, että nouseeko se sieltä. Janne nyt on vielä hyppäämättä 141,5 metriä. Janne on kuvitteellinen kärpännahka. Vinta mukana ja hoi, mikä hyppy! Aivan loistava hyppy! Ja nyt taitaa tärykalvot olla puukki monessakin paikassa, ne kaikkia vierestä istuvalla torilla. Mutta se on niin käsittämätön hyppy, tämä Ahosen hyppy, että ei voida mitään muuta kuin todeta, että siinä lentää kuningas itse. Katso nyt, hyvä sylvi sentään, mikä hyppy. Eli 4 väkivikon voittoa Janne Ahosella. Kuningaskotkalla on taskussa. Ja Jens Weissblok on hänen rinnallaan 4:ssä voitossa. Ja nyt haetaan 5. Tästä lähtee kuningaskotkan hyppy historiaan. Ja Janne pitää pitkätaan. Janne pitää pitkätaan! Siinä se on! 5. väkivikon voitto on Janne Ahosen heiniä. Ja legenda on syttynyt. Onko tässä kenties kaikkien aikojen mäkikotkaa? Ja puoli metriä Janne Ahonen. Parkkipaikalle oli enää vain todella lyhyt matka.